No niin, ja paljonko me teen muuten noita? Me on tässä diopissi tarpeeksi. Joo. Me on vähän tässä kräftäilyasioita. Erittäin hyvin paljon. Katsotaan noit kohta. Mut niin, niin. Tämä Mac Aureus täällä Bragging Rightsissa. Siis ekaks liva tämä. Sitten tuli nämä. Sitten tuli nämä. Ja nämä. Ja nämä. Ja nämä. Ja nyt me on täällä. Me on silleen, että joo, emme jaksa. Me haluamme tehdä jotain muuta. Joo. Joo, eli mä oon Thermal Expansion tehnyt. Se oli aika yksinkertainen ja silleen, kun me oli tehnyt jo aika monta näistä. Tapa 5 blissiin. No se nyt ei ollut iso homma. Napataan palkinto. Sitten. Forte Harding. Nime tän sain. Ja sitten mun muuttaa olla slimetkin tuolla. Elikkä mitä me tein? Niin. No ei ollutkaan. Niin. Me sitä slimepuut vähän aikaa kasvattelin, mutta sitten niin meikä huomasi, että niin näitä pystyy saamaan paljon helpommin. Slimy mood. Ja sitä sieveen. Ja minulla kun täällä on tämä systeemi, niin me vaan tänne dumppasin näitä. Tän me jonkun aikaa laitellut näitä, kun noit saa tunkettuna aika paljon. Koska tos niin kestää hetki. Joo. Ja slime palliko, että mehän vaan täällä spawnasin. Me huomasin, että niin tällä kun tappaa, niin slimet puottaa enemmän niitä palluroita kuin tämä. Koska tää niin kun suoraan tappaa isot. Se on siinä. Ja et se ei halkase niitä. Tää taas halkase ne pikkusiksi ja silleen, että toi tuotti aika huonosti. Joo. No joo. Sit go with the flow. Niin tuo on valmis. Ja se meni vähän yliki. Emme tarvitse otetaan reward back. Onks mulla enempää? Mulla on vielä yksi. The endissä, joo. Tämä. Tääkin oli aika helppo. Tää oli 64K fluid storage. Miettii, otetaan toi. Niin, se oli aika helppo, koska minulla oli jo semmonen. Minä olin joskus saanut sen palkinnoksi jostain. Okei, melkein yksi tämmönen me. Ja sydän. Noin. Mulla onkin jo tommoset täynnä. Joo. Okei. No. Sitten meillä on nämä anime tarvii vielä yhden jutun. Me tarviin tuon. Tuo näyttää ihan liian helpolta reseptiltä. Onko se ihan varmasti toi? Kyllä se myös on toi. Näkin mä muistelisin. Nimittäin, miksi se näyttää ihan liian helpolta reseptiltä. No, todellakin. Niin, heitävä sitä tänne. Uusi yritys. Jos minä nyt en laittaisi sitä sen viereen. Noin. Niin. Joo. Näistä, nää oli kivoja. Kuusi kappaletta näitä molempia, eikö siis. Niitä oli tolleen ja sitten niin nää oli asioita. Joka on asioita. Asioita. Joo. No joo. Te ota osaatte itse neistä katsoa nää. Eli
Mä haluan vielä varmistaa, että onhan toi nyt se oikein. Turketaan nyt vaan tohon. Eiku, oliks nyt näin? Mitä se pindatti? Pieni hetki. Okei, okay, no. Eihän se ollut se oikein. Sitä miekin, että tää nyt on ihan liian halpa. Ei se voi olla toi. Joo. Noin. Nyt näyttää oikealta. Elikkä heitän tuon latautuun, nimittäin ton näiden asioiden teko maksaa aika paljon. Joo. Elikkä mä en oikein ymmärrä tätä, että miten tää toimii. Nyt se on pindattuna, niin. Joo, mä en oikein ymmärrä, että miten tää Plot Magicin tää spell-systeemi toimii. Niin me en edes yritä selittää sitä. Mutta niin joo. Elikkä tääkin on vaan, että miten mä oon nähnyt videossa niinkun, että miten tää niinkun tehdään. Jos se oli shift-klikkalla, niin saahan tuo. Elikkä mä nyt teen tän ihan vaan tähän. Koska, no, tässä on tilaa. Elikkä mä muistelisin, että se on ihan vaan kun tälleen klikkaa, niin se on se inputti. Ja sitten niin shift klikkaa, niin se on outputtia. Elikkä tää on siis tätä Plot Magicin tämmönen complex spell-systeemi, hetkinen, input, output. Niin, complex spell-system. Ja tällä pystyy tekemään aika eeppisiä asioita. Ja, niin. Elikkä tää nyt mitä mä tässä teen, niin mä oon vaan nähnyt videolla tän, kun yksi toinen tyyppi tälleen hoiteli ton dirtti-asian. Elikkä niin. No, näissä pitää tehdä tämmönen ketju. Ja noin. Elikkä sitten niin, se on silleen, että niin, kun se on tommonen ketju, niin siinä on niin kuin tavallaan siellä craftaat sen loitsun. Ja nämä eri osat tekee eri asioita. Ja niin, siinä oikeastaan on eri osat tekee eri asioita ja tälleen kun yhdistää nämä, niin saa tämmösen, joka niin, no, te näette kohta. Elikkä, joo, mä voin linkata sen videon tohon kuvaukseen. Jos minä on muistanut, niin joku muistuttaa sit siinä kommenteissa varmaan. Kait. Okei, sovittu. Että niin, niin lisää sen siihen. Että mistä minä tän niin kuin kopioin. Mut joo, se on niin kuin tossa. Ja niin, sieltä voitte katsoa selitykset. Minä en oikein ymmärrä tätä, että miten tää toimii, mutta joo, katsotaan menikö toi nyt oikein. Paljon täällä on oikein noita. Ai niin, no joo, noin oikein despawnannu. Se meni vähän pieleen. Joo. Mä tarkistan, että mitä mä sinne oikein tein. Joo, mä muistin sen just väärin. Elikkä se on inputti tälle shiftin kanssa. Ja outputti, no, ilman shiftiä. Elikkä nää oli just väärinpäin kaikki, joka ikinen. Noni, nyt se on. Ehkä toi on siellä meidän jumi, toi mä pitäisi pindaa tää. Eiku ei.
Joo, ei tarvitsekaan pindata uudestaan, kun on samassa paikassa. Joo, elikkä nyt on vissiin suunnilleen samalla tavalla mitä silloin oli. Ja nyt on laittu input-output oikein. Elikkä tuo on vähän niinku johtoa, jota pitää pyöritellä. Joo, nyt näyttää oikeammalta. Elikkä tai ei se kyllä ihan oikealta vaikuta silti. Ai moi. Ehkä me pitäis tehdä joku lentopotioni. Nimittäin noi on vähän häiritseviä. Joo, meikä käy tekee lentopotionin. Oh. Täällähän onkin kunnon meininki menossa. Meikä tota ehkä poistuu hetkeksi. Joo, ne ei vissi oikein tykkää minusta. Elikkä, joo, ainoastaan noi on vähän niin kuin sille ongelmana tässä, mutta muuten niin tää on aika helppo operaatio. Niin, ja mä voisin tässä demonstroida. Eli tosta noin, ja sitten ihan tällä näin vaan. Joo, niin nyt. Joo, mutta myynnytor on täynnä. Ja tää voi olla ehkä vähän ongelma, kun tänne tulee tää laavaa. Joo, elikkä me pitää tuolle inventorille tehdä jotain. Niin. Ja sit tuo laava. No, molempiin pystyy tekemään jotain niin kuin silleen tavaraa, jolla tämän pystyy korjaamaan. Minä saan puhua. Joo, eli toinen on itemmin juttuun, niin tämä Dickers Backpack. Tai ehkä niitä oikeastaan voisi tehdä muutaman. Noin. Ja oikeastaan näkin voisi vielä päivittää tuohon Woven versio. Miten se on? Se on Woven silkki ja timantti ja Woven silkki on tolle. Joo. Elikkä me päivittelen nää tommoseksi. Ja mitä sit sen laavan kanssa? Yksi timantti tommoseen jokaiseen. En mä kyllä tiedä, pystyykö me niinkun miten kestämään tätä monen timantin menekkiä, kun minulla ei ole kovin montaa, kun meillä on vain 13 000. Joo. No joo, sit se nesteiden kannalta se juttu on Void Sigil. Tarvii lisää ämpäreitä. Ja yksi orppi. Noin. Elikkä tää poistaa siin lähistöltä kaikki nesteitä. Ja mie haluan tolleen pitää se vähän niinkun tolleen tossa. Koska, no, minä en halua poistaa nesteitä täältä minun paikasta. Ja samoin myös tätäkään minä en pidä tuossa hotbarissa, koska tämä pystyy tekemään ilkeitä asioita. Joo, eli minä odottelen tässä, että nämä pari tulee minulle, että ei ole ihan tarpeeksi ottaa silkkiä. No, tämän oikeastaan minulla olisi. Koska minullahan on täällä näitä yksiä kombeja, näitä silkkukombeja. No, mutta tossa menee niin kauan, että kuitenkin. Tän oikeastaan mä voisin käydä demonstroimassa tätä, koska ei teidän tarvii nyt nähdä, kun meillä on inventory täynnä noita pussukoita. Ei kun, ihme on menossa tänne. Guarrille. Niin. Mulko on tää, nää pussukat. Ja sit mulla on tämä. Aktivoidaan se.
Ai. No joo. Elikkä. Ai se meneekin tolle, että sillä pitää klikkaata. No joo, kuitenkin. Elikkä menee tällä nyt, pystyy ihan vaan tälleen tekemään. Ja sitten niin, kun meillä on nämä backpackit, niin näihin tulee dirttiä. Ja se dirtti tulee ihan suoraan minun inventoryyn, paitsi jos minulla ei ole tilaa. Ja koska meillä on nämä backpackit, niin se menee suoraan minun inventorystä sinne backpackiin. Paitsi sitten kun backpackista loppuu tilaa niin kuin nytte. Joo. Tämä on aika ilkeä, kun se pomputtelee mut ympärissä. Mut joo, elikkä tälleen meni, niin saan tätä niinkun... Ja no, ettei tarvi olla hotbarissa. Niin, tätä dirttiä kerätty täältä. Koska toi on oikeastaan paras keino. Tässä ei oo mitään semmoista kunnon automaattikaivoa juttu. Ja sitten niin näiden tyhjennys, se on ainoastaan vähän ikävä. Elikkä me pitää ottaa täältä chesti. Tää on tommonen. Tyrkätäis nyt vaikka tohon. Nähdään, että siellä ei oo mitään. Shift click. Siellä on asioita. Elikkä toi menee vähän tolleen. Ja sitten niin mä voin tietysti tohon laittaa import. Tai oikeastaan laitetaan kaksi ja kable. Noin ja noin ja noin. Ja stäkkejä kerrallaan ja noin. Elikkä tolleen mie ajattelin tyhjentää netherin. Okei, me vaan haluan näyttää vähän, että minkä näköistä tää on, että siis joo. Ei tosta voitsikilistä oo mitään hyötyä. Et siis täällä on niin järkyttävä sitä laavaa, ja kun se on valunut noihin kaikkiin käytäviin ja semmosiin, niin mulla tässä tuli arkut tai jutut täyteen tässä, niin täällä on vähän tämmöstä, mut joo. Elikkä tai oikeastaan menee yllättävän nopeasti. Meillä on niinkun, no oikeastaan me en oo yhtään kattonut, että paljon meillä nyt on koossa. Olisiko meillä joku 150-200 000 suunnilleen tää dirttiä nyt kerätty. Ja mitä me yhteensä tarviin, jonkun 600. Ja aikaa ei oo kulunut kovinkaan paljon. Et siis mitä mä nyt tosi just kattelin tota Saksa-Brasilia-pelin loppua. Joo, 7-1. Ei se mitään. Ihan normipeli. Mut joo, paljon mulla on melkein 150 000. Mä oon oikeastaan täältä ehkä laittaa noit craftäytymään. Ja sitten niin täältä nää prossut, koska niin huomasin, että nää mun drivet alkaa olla vähän täynnä. Koska siis niin joo, oikeastaan nyt toi dirttikin täyttää, mutta täällä niinku oikeastaan täällä on aika paljon nää täynnä. Mut niin tuolta tulee paljon noista ruuista, mitä me on tehnyt noita tavaratyyppejä myöskin. Koska kun me kelataan tänne alaspäin, niin ihan tänne loppuun kun päässään. Niin kun täällä on niinku tätä yksi kappale, niin näitä on kauheasti. Jotenkin tässä näitä ruokia just, kun yksi joka ikistä ruokaa, mikä on niinku olemassa täällä. Joo. Mut niin. Niin se oikeesti menee varmaan kauemmin, tai meni kauemmin craftata, kun mitä meillä menee tehdä tää kaivuoperaatio loppu. Elikkä joo, jatkellaan sit, kun me on tän saanut valmiiksi. Kun me saa vähän lisää tuolta tota silkkiä, kun se on nyt melkein valmis sieltä, niin sitkin tää menee vähän nopeammin, kun ei tarvi niin usein mennä tonne tyhjentelemään.
Okei, me piinkin pienen tauon sit dirtin kaivelusta, koska no tää myös. No joo, sitä tulee aika paljon, mutta myös tuntuu, että minä toivon, että tää on viimeinen. Joo, elikkä tän tekemisessä auttoi huomattavasti se minun yhden jakson derppaus, kun me mitä me tämmöseltä kun me niin tein niin kun no tai siis sain käytännössä joka ikistä siementä ja säplingiä mikä on tässä pelissä niin joo sit on lapu nyt viimeinkin joo joo elikkä mulla on 30 näköjään. Mä oon täällä muuten prossut keräämättä. Noin. Ja 16K. Mä voisin ehkä tehdä ne. Ei kun niitä draivit. Pysyt on muuten olemassa tämmönen räjähyksen kestäväkin, mut no. Ei nyt semmosia tarvita. Jos oikeastaan heittää, niin ihan tähän näin viereen vaan ja... noin. Noniin, eli nyt on taas vähän lisää tätä tallennustilaa. Ja... Sitten. Täältä näin on täällä Hoardingissa niin tämä purppura madnessi. Purppura stained glass. Se on kauhea. Se on siis kauhea. Eli me tarvitsemme tämän termionic-fabrikaattorin. Koska siis se tehdään tässä. Energy. Noin. Heitän toi tonne. Ja... Joo. Elikkä se on siis joku propolis, purppuraväri ja kästi. Onks muuta? Kelpaako tää? Me toivon, että kelpaa. Nimittäin myös tungimme kaikki silkkupropolikset tonne. Saakohan tästä muuten? Katotaan. Ei vissiin. Joo, ei. Ja pitää käydä hankkia propolista jostain. Mut niin, mistä tää muuten saa? Se olisi string compa. Niin no joo, tosin me voin heittää noin mun toisenlaiset propolikset ja saa tota, jos ei kelpaa. Ja okei, joo. Niin. Elikkä me tarviin noita. Sit me tarviin sitä purppuraa ja kästi. Tähän on useampi. Niin. Ihan vaan. Mitä se oli niinku? Noin. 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 Ja. Se on siis tämmös. Siis tätä kästin laittoa tonne ei pysty automatisoimaan. Se et pysty edes shift-klikkaamaan. Se pitää manuaalisesti laittaa sinne. Ja kuten tästä nyt laskee, niin yhdellä kästillä saa 1, 2, 3, 4, 5 lasia. Ja niin. Tota pitää tehdä
vielä aika monta kertaa. Tosta tulee kauheeta. Joo. Mä vietän tän kanssa kivoja hetkiä. Tässä pienen hetken. Tai vähän isommankin hetken. Ton vissiin pystyy automatisoimaan. Katsotaan. Hyvä, se menee oikeaan paikkaan. Elikkä, joo, tää tulee olemaan kivaa. Mie ehkä saattoi vähän niinku kuolla. joo, minun tää life essence mikäli loppu. Ja myös tuntuu, että minulla oli niissä jutuissa tarpeeksi dirttiä vielä, niin tähän niin kun, tai siis tämän viimeistelemiseen, mutta no, ne nyt on siellä laavas palannut, niin tota joo. Niin. Mutta myös tossa huomasin, että niin tää nyt alkaa olla niin pitkältä tää jakso, että meikä taitaa niinku lopetella tämän. Ja mä niin väsäilen nää asiat, mitä nyt mulla meni tossa. Ja semmoista tälle off-camerana ja meikä keräilee sieltä ne loput dirtit, koska sitä nyt ei kovin paljon enää puutu. Niin kun, niin mitä me tarvii 8 tuommoista. Joo. Eikö se nyt ei oo kovin paljon. Ja animal muuten taitaa olla se slime osuus täältä. Noin. Mä haluan King Slimen. Ihan vasiksi. Joo. No joo. Menin niin tässä päsäilen ne asiat ja teen varmaan tämänkin tämän purppurallasin loppuun. Mulla vissiin alkaa olla sitä propoolista joo tarpeeksi. Elikkä joo, paljon asioita ei enää puutu, mut kuitenkin aika paljon. Elikkä joo. Niin kuin aina, muista tykätä kommentoja, subata niin edelleen ja heippa!